päivä XYZ eduskuntavaaliehdokkaan. Mä en tiedä mitä tuli. Mitä kaikkea se vaatii, että pääsee eduskuntaan? No se vaatii ihan hitosti tahtoa ja töitä. Se on niin kuin ainakin. Tästä starttaa 5 viikon kaupunginosakierros, jonka aikana kampanjoidaan kaisessa Helsingin kaupunginosassa. Tänään mennään Paloheinässä ja terveisiä kaupungin talolta. Hieman apukampanjointia harrastettu. Takkeja, pipoja, lippu kuivumassa epätoivoisesti. Pitää pystyä tietenkin niin kuin olemaan selkeät poliittiset mielipiteet ja puhuttelemaan ihmisiä ja löytää se tavallaan oma äänestäjäpohjaa ja muuta. Sen jälkeen se on niin kuin ehdokkaalta ihan niin kuin raakaa itsensä täysimääräistä likoon laittamista ja sitten niin kuin ihmisiä ympärillä. No niin, Jeremias, kevään ensimmäiset vaalisteet, miltä tuntuu? No nyt on kyllä aika hyvä fiilis, että tässä pääsee taas täyttämään vähän tätä kansalaisvelvollisuuttaan vaikuttamaan ja Daniel hujahtamalla sisään. Et kun oikeesti kun miettii vaalikoneita, sit tavallaan tiimirekrymistä, materiaa, valmista, tekstien tuotantoa, niin kuin kaikki mahdollista, niin et oikeesti jos olisi niin kuin duuni, mistä ei pystyisi saamaan vapaa, tätä ei olisi muuten edellytyksiä niin kuin ottaa monta duunista ja olisi vaikka perhe ja olisi niin kuin siihen liittyvää niin kuin arjen pyörittämistä ja muuta, niin millä hiton ajalla sen kaiken, niin vaan tehokkuuden pitäisi kasvaa sitä äärimmäisyyksiä. En valita yhtään, että tämä on niin kuin jokaisen oma valinta ja ketään ei pakoteta ehdolle ja näin, mutta on se niin kuin hurjaa, että minkälaisen tavallaan niin kuin panoksen se vaatii ja että kellä siihen on mahdollisuus. Hei Kasper, pyykkäät. Juu, mä onnistuin, siis mä onnistuin kertaalleen oikeasti todistettavasti pyykkäämään kesken kampanjoinnin. Mun päivät on pitkälti silleen, että aamuisin mä hoidan ihmisoikeusjuttuja, siinä järjestöhommaa. Meillä on tänään puhumassa Rasek ry varapuheenjohtaja ja pitkän linjan sukupuoliaktivisti Kasper Kivistö. Kiitos. Sitten mä meen päiväksi töihin. Katot selkeästi ne kävelijät, koska ne katoaa tonne varjoihin niin herkästi. Seuraavasta lähdetään vasemmalle. Sitten mä teen illan kampanjaa. Meillä on täällä viimeiset minuutit aikaa täyttää Maikkarin vaalikonetta. Nyt on siis perjantai-iltakello ihan muutama minuutti väli. 12.12 on deadline. 4 minuuttia aikaa. 4 minuuttia aikaa. Mulla on maailman paras kampanjatiimi. Mulla on hands down maailman paras kampanjatiimi. Mitä Ville tekee? Ei. Kuuntelen sun juttuja perjantai-iltana, kun muut on terassilla, vittu kevät alkoi. Mulla on uskomattomia tyyppejä, jotka tulee niin omituisista lähtökohdista. Kukaan käytännössä ei ole tuntenut toisiaan ennen tätä kampanjaa. Tuntuu, että ne on parempia tossa kampanjoinnissa kuin minä itse. Ville haastattelee mua vihreä lanka lehteä varten. Ei se ole se. Ei kun vaalilehti. Otetaan salusta. Onks kampanjointi kivaa? Kampanjointi on silleen sadomasokismia. Koko ajan on vähän stressi päällä, koko ajan tuntuu, että on unohtanut jotain. Just se on semmonen muutaman viikon pätkä, kun ihmisiä ehkä kiinnostaa. Kuka sä oot siis ehdokkaana? Ja sitä kilpailua on niin paljon. Paljon sä tarvitset ääniä, että sä pääset sisään? Mikä sun tavoite on nyt? 5000 ääntä on tavoite. 4500 ja 5000 välissä varmaan on sellainen. On perinteisesti tai viime aikoina ollut niin kuin kokoomuksen läpimeno, kun se vähän vaihtelee puolueittain. Jos saa 5000 ääntä, niin silloin tilanteen pitäisi olla oletettavasti aika hyvä. Että on tässä vähän kerättävää kyllä. Ota siitä eniten kylkeen, niin tiedät, ketä äänestää eduskuntavaaleissa. Kyllä mä toivon, että kaiken kaikkiaan täällä tapahtumassa olisi niin kuin vähintään satakunta sellaista ihmistä, jotka voisi äänestää mua. Mutta selvästi nautit tästä. Joo, minä nautin tästä. Tää on kiva. Todellakin. Kenttäkampanjointi on parasta. Mä voisin vaan tehdä sitä, jos kaikki muut hoitaisi kaikki vaalikoneiden täytöt ja muut. No, niin hyvin. Muistakaa, me käydään äänestämässä. No niin, teillä oli jo esitteet. Niin no niin, hauskaa päivää. Ja se näyttää millainen se haalarimerkki. Joo. Tähän ihan kehuja. Joo. Okay. Porvarimerkki vai tätä merkkiä? Ne kehu kyllä molempia, mutta se aina riippuu mikä. Niin ne molemmat on näistä aika erinomaisia. Noniin. Tääkin pitää vaan herkkyydellä osata kohdentaa.
kaikkiin ei uppoa nämä porvarivitsit, mutta joihinkin riittävän moneen. Moi, mä oon Iida ja mä tosiaan oon Danielin kenttäkampanjan vetäjistä yksi. Ei ole tullut vielä mitään tuommoisia konfliktitilanteita. Tuleeko Daniel usein? No ei siis. Kaikki tekee niin vapaaehtoisesti pohjalta ja muuta näin, niin sitten tavallaan se on niin osa sitä juttua, että yritetään pitää hyvä fiilis. Mutta varmaan sekin ne hermot kiristyy erityisesti minä, mutta sehän kuuluu tähän ehdokushommaan, että se menee niin kuin, fiilikset menee niin kuin tunnin välein, tuntuu siltä, että joo, tämä nyt läpi mennään ja tunnin päästä tuntuu siltä, että ei hitto, että tämä ei niin kuin, mitäkään tästäkin tulee. Mutta se on niin kuin part of the game, vai mitä Iida? Joo. Onko tunnistettava? On tunnistettava. Ehdokkaassa ja että kaikissa muissakin ehdokkaissa varmasti sama juttu. Että. Mutta sitten se on ehkä meidän muiden tehtävä pitää ehdokas rauhallisena ja iloisena. No onko jotain keinoja, miten Daniel saadaan pidettyä tyytyväisenä? On varmasti ja ehkä sellainen, että muut osoittaa sen, että homma on hanskassa ja asiat on mietitty ja me oikeasti osataan ja tiedetään mitä tehdään, niin se varmaan rauhoittaa myös Danielia. Nyt on kevään tiukin haalarimerkki. Muistakaa me aina, että se on sama homma. Eilinen myös haalarimerkki siitä matkaan mukaan. Ei maistu, no niin. Jes, moi kaikki. Mun nimi on Ajak. Mä oon itse henkilökohtaisesti tosi huolestunut nuorten syrjäyttämisestä. Ja sit mun mielestä se on semmoinen asia, mitä ei voi niinku sivuttaa enää. Varsinkin me nähdään, että mihin me ollaan menossa tässä Suomessa väestökasvun kannalta. Ja muutenkin, jokainen nuori, joka me syrjäytetään, on pois meidän tulevaisuudelta. Jes, mahtava kiitos. Jatko. Sika on hyvä veli. Jes, kiitti. Hyvää työtä. Kova, mahtavaa. Ihan näin tulit. Tosi hyvin. Sanottu kaikki. Siis ei tarvi kukaan muuta kuin sinä. Arvi. 200 kertaa ajakkia. Mitä me suunnitellaan? Sosalaiset näin. Vaalivoittoa. Vaalivoittoa. Kerro vähän sun kampanjasta. Mitä kaikkea on nyt tulossa? Miten Helsinki nytten hurmataan? No Helsinkihän tulee räjähtävää hurmauksesta liitoksistaan, kun Majok lähtee tekemään kampanjaa. No ei. Tai siis joo. Mä mietin, että okei, en ole ikinä ollut kenenkään kampanjassa. Mä en tiedä miten, niin kuin, siis mä oon tehnyt poliittisia kampanjaa, mutta se on niin kuin koulussa, joka on vähän easingi paikka. Mutta tota, niin kuin ihmisille tehdä tunne ja pitäisi vakuuttaa tuhansia ihmisiä, että mä oon se oikea henkilö, jota äänestää. How do you do this? Se on torstai. Se, että musta tulisi kansanedustaja, mitä tavoittaa noin 5600 äänestäjää. Ja se tarkoittaa, että meidän pitää pyrkiä tavoittaa myös tosi laajaa määrää ihmisiä. Meidän pitää tavoittaa nimenomaan ihmisiä, jotka on silleen, että mä en tiedä mistään mitään ja mä hengailen jossain paikassa X, Y, Z. Mitä ajatuksia teillä on siitä, että miten pystytään tavoittamaan näitä ihmisiä, joita kaikki muuten epäonnistuu tavoittaa jatkuvasti? No, sulla on tosi hyvä somegeimi mun mielestä. Kova, kiitos. Tykkään ränteistä. Niin se ero on huima. Että riippuu, että mikä sun koulutustausta on, niin se, että mitä sä tiedät yhteiskunnasta ja miten sä uskallat ottaa tilaa ja keskustella, on huima. Me ei voida unohtaa sitä, että ei ole kyse vaan niinku meidän nuorten tulevaisuudesta. 12 vuotta, niin suuri osa niinku ihmisistä on elossa vielä silloinkin. Mitäkään joukkuelajia, että sun joukkue on sun puoleen. Jos et sä oo antanut sun ääntä, niin sä et oo katsomassa sun joukkueen peliä ja sit sä et saa puhua. Ykkössäytä, kukaan ei mene koskaan yksin flaikuttaa, että aina on joku mukana. Jos ei pääse kukaan mukaan, sit ei mennä. Siis miksi mulla on sellainen yksi? Ambush? Ihmiset on arvaamattomia. Eikö se mene yksinkään? Minä? Niin. Mä en mene yksin. En koskaan mene yksin vaikuttaa. Ehdokas itse. Ehdokas itse ei mene yksin vaikuttaa. Ehdokas voi mennä niinku yksin vaikka teltalle, jossa on muitakin. Mitä vastaat siihen? Äänyttelyt! Ootko saanut mitään negatiivista palautetta? Mitä mä sanottaisin silleen mahdollisimman neutraalisti? Siinä vaiheessa, kun alkoi tehdä niin kuin vaalipolitiikkaa ja alkoi olla ehdolla ja käyttää julkisia puheenvuoroja ja muuta, niin sehän tuo niin kuin kaiken maailman niin kuin lokaa sitten mukana. Et kyllä niin kuin jokaisessa vaalikampanjassa niin kuin ei riitä niin kuin yhden tai kahden käden sormet tavallaan sen laskemiseen, että tavallaan niin kuin tulee ryssitteleviä kommentteja tai jotain muuta vastaavaa. Kyllä joo, mä saan vihapuhetta. Mä oon koko sen ajan, mitä mä oon puhunut näistä julkisesti, niin mä oon saanut vihapuhetta. Mä oon saanut, no
ei vakavasti otettavia uhkailuja ehkä, mutta uhkailuja. Kyllä se tulee, sitä saisi se. Ja sit se on tosi usein just semmoista niinku... A. Toivotaan seksuaalista väkivaltaa. B. Niinku mustamaalataan mut mun mustuuden ja ulkomaalaisuuden takia. C. Yritetään saada niinku... Niin mun ikään vedotaan jotenkin silleen, että mitä sä meet kokemaan elämää tai jotain vastaavaa, jotain muuta saisi. Tai D, vasemmistolaisuuteen, että niin kuin, mitä sä tiedät, että et jää paskaakaan niin kuin, hurlum hei tavaraa. Mut eikö se ole tosi raskasta ja eikö se ole jotenkin satuttavaa? Luulisin, että tulisi joku semmoinen itsesuojeluvaisto, että ei ainakaan haluaisi niin kuin, silleen, hakeutua niihin tilanteisiin sit enemmän. No tässä on taas ehkä just se, että koska mä voin, koska mä jaksan, niin mä teen sen, koska asioiden on pakko edistyä ja ne ei edisty, jos kaikki vaan suojelee itseään, niin mä ajattelen sen niin, että jos mä jaksan ottaa vähän sen hittiä, niin seuraavan sukupolven ei tarvitse enää. Mä pyrin filtröimään ja poistamaan kaiken, niin sit mulla on ihmisiä, jotka myös tekee tätä. Ihan vaan niin kuin itsesuojelun takia. Siihen pitää osata niin kuin suhtautua niin kuin oikealla tavalla. Tai siis suhtautua sillä tavalla, ettei anna sen niin kuin määrittää itseään tai omaa tekemistä. Mä haluaisin tähän väliin kiittää joka ikisestä tsemppiviestistä, minkä mä oon saanut. Koska siis teidän tsemppi antaa mulle voimaa jaksaa vetää tuolla kaduilla noita ja flaikkuja jakaa. Ja keep them coming. Ne todellakin antaa mulle voimaa. I love you guys. Tuo on ylhäällä. No niin, luonnontiedelukion paneeli takana ja tässä kävi klassinen ehdokkaan draaman kaari, että oli jo vähän pahalla päällä, että ei hitsi, että ärsyttävät kysymykset ja ei riittävästi vastausvuoroa ja mitäköhän tämäkään paneeli nyt sitten aikaan. Ja sitten paneelin lopuksi tuli yksi kaveri, joka oli, että hei, oli tosi hyviä vastauksia, että sait musta kyllä yhden äänestään, että voitko antaa sun esitteen, niin voin suositella sua muillekin, että aika hyvä fiilis, parempaa ei voi paneelin jälkeen olla. Olin tuossa aamupäivän kuuntelemassa uusiutuvasta energiasta ja nyt mä meen Kulosaaren kouluun paneeliin puhutamaan itse asiassa ilmastonmuutoksesta ja sen ratkaisukeinoista. Ja aika hauska juttu, kun mä olin lähdössä, niin eräs keskustelun kansanedustaja, jonka nimeä en mainitse, tunnisti mut. Jos mä olisin, okei. Ilmeisesti mä ja mun tiimi ollaan tehty hyvää työtä, kun talossa jo valmiiksi olevat tunnistaa. Sitä lähtee. Niin, miten sulla siis on ajat mennyt noi koulupaneelit? No, mennyt tosi hyvin. Mulla oli eilen kaksi paneelia ja mä luulin, että se toinen meni vähän huonommin, koska mulla oli valitettavasti väsynyt. Mulla oli nälkää, en mä olin kiukku. Ei, paljon valittamista. Ja sit mä olin silleen, että ei tää mennyt hyvin. Mutta! Mä sain viestiä joltakin oppilaalta, että kiitos sikana, että tulit meidän koululle. Ihanen suuresti sun asennetta ja arvoja. Girl, you rock. Ja emoji, jossa sydän. Suomi tarvitsee sun kaltaisia poliitikkoja päättämään ja edistämään meidän asioita. PS, tuhosit ne muut edustajat sun sanoillas niin hyvin eilen, ettei mitään rajaa. Keep it up. Toivon sulle kaikkein hyvää jatkoa. Ja sit sen jälkeen vaan silleen, I got this. Nyt on vähän hankalampi vaihe meneillään. Ton reilu kuukausi ja viikko suurin piirtein vaaleihin. Nettisivut on periaatteessa pystyssä, mutta Juho ei niitä ehdi oikein laittaa nyt, kun sillä on ihan hulluna töitä. Ja mä en osaa niitä itse laittaa. Ja silleen... Sitten mulla on noissa mun omissa töissä ja noissa ihmisoikeuspuolen jutuissa on ihan hullu kiire, kun kaikkialla valmistaudutaan noissa ihmisoikeuspuolella ja tohon vaaleihin muutenkin. Niin tunnen semmoisen sydämen tykytyksen, kun mulla on vaan siis varmaan semmoinen 100 päälle sähköpostia avaamatta. Et koko ajan joku haluaisi johonkin edustamaan, johonkin ständeilee, mikä on silleen tosi jees, mutta se on tosi vaikea pitää aikatauluja kasassa, kun mun työ on semmonen, että aikataulut on aika hankalia välillä. Helppoa tää ei oo.
Okei, nyt tota... Eli se on kolmonen. Eli se tulee oikealle puolelle, tää tulee sekä näin vaan. Hyvää iltaa kaikille! Jos saan ihan pieneksi hetkeksi teidän huomion. Tää on siitä mielessä, tää on jännittävä tilanne, koska osa teistä ei tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu, ja osa on tullut tänne justiinsa näkemään, mitä seuraavaksi tapahtuu. Kaikki teistä ei ole täällä siis mua varten, mutta mä aion kaapata teidät itselleni hetkeksi. Mä oon Kasper Kivistö. Mä oon ehdolla eduskuntavaaleissa. Tänään julkistetaan äänestysnumerot, ja sitä varten me ollaan täällä. Me ollaan jännittämässä, mikä on mun äänestysnumero. Ja sitä varten täällä mulla on pari aivan upeaa ihmistä tullut esiintymään mun ja teidän iloksi. My name is Jamie and I am a supporter of Kasper Kivistö. Hurrah! But Kasper and I know each other really well. We've been to the gym 3 times, which in trans bro science makes us basically married in some way or another. I also did the Bali Kone today with by Yle, because they have theirs in English, which is very cool of them. And the top result was Kasper. Wow. Was actually Kasper Kivistö. So I don't know if that means that I just made the right decisions or something, but apparently we have like 84% of our stuff in common. So if there's anything that you hear tonight that is like really objectionable or disagreeable, that's in the 16% that Kasper does not agree with on me. Nyt on se H-hetki. Okei, ootteko valmiita? Kaikki kovaa ääneen. 5, 4, 3, 2, 1. Tadaa! 35 on se numero. Tällä numerolla mennään eduskuntaan ja korjataan translaki muun muassa. Kiitoksia! Mites muuten nyt kampanjointi? 20 päivää virallisen vaalipäivää. Kivointa on ollut ihmiset. Siis mä en voi sanoa tarpeeksi monta kertaa se, että mä nautin ihmiset tosi paljon. Mut ehkä vaikeinta on ollut se tietynlainen tasapaino hakeminen, että tämähän vaatii semmoista aikamoista uhrauksia, että ei voi niinku tehdä semmoisia normaaleja asioita, mitä ehkä 21-vuotiaana haluaisi tehdä. Niin se on ollut ehkä vaikeinta. Mitä tänään on luvassa? Vaalibileet! Niinku oppilaat ollu silleen ihan häkeltyneitä ja ne tulee jälkeenpäin sanomaan mulle, että voidaanko me tehdä näin?